On ilo ja kunnia kutsua seuraavaksi lavalle Partner in Crime. Me ollaan myös tehty näitä muutamia juttuja Henrin kanssa yhdessä sinne YouTube, Consensus Networkin YouTube-kanavalle. Mutta siis laki- ja talousasiantuntija, Rosmerta Oyn toimitusjohtaja Henri Väkeväinen tulee meille kertomaan nyt hieman älysopimuksista ja lainsäätämisen tulevaisuudesta. Ole hyvä, Henri. Kiitos. Ihan ensimmäisenä kysymys teille, että miten moni teistä on oppinut tänään jotain ihan uutta? Voi laittaa kättä ylös. Itse olen oppinut kanssa tosi paljon ja sen takia täällä olen oppimassa uutta. Tämä on niin uusi asia nämä kaikki, että tuntuu siltä, että jos talousteoriaa pitäisi osata, taloutta itse on tullut luettu hyvin mielenkiinnolle aktiivisesti jo lakipuolta. Mutta sitten tämä teknologia on taas sellainen, mikä sitten on itsellä varmaan vaatii kaikkea eniten oppimista. Ja totta kai, kun käydään puhumaan näistä yhteiskunnallisista vaikutteista, niin siinä on psykologia ja mitä tuntee kulttuuria ja niin edelleen. Eli puhutaan tosi isoista asioista. Oppimassa tällä tosiaan alla. Okei, eli minun nimi on tosiaan Henri Väkeväinen. Vaikutan tuolla Lappeenrannassa tällä hetkellä ja kiertelen ympäri Suomea. Pääosin tätä kuutostietä, laki- ja talouskonsultaatiota teen. Autan yrityksiä ihan kehittämään sitä omaa liiketoimintaa ja katsomaan tuossa lähiaikoina ollut keissiä siinä, että pitänyt näitä sopimusasioitakin tähän aiheeseen liittyen katsoa, niin katsotaan semmoisia asioita läpi. Ja nimenomaan käytäntöä pyrin tuomaan, että nämä asiat on käytännönläheisiä ja ne koskettaa meitä. Jos asia ei kosketa meitä, niin ei me olla siitä kiinnostuneita, jos on liian kaukana arjesta. Eli meidän pitää tosiaan olla siinä arjessa mukana näissä kehityksissä. Eli tällainen pieni lause tähän alkuun näistä älysopimusten unelmista, että mistä se yleensä on kysymys näissä älysopimuksissa. Eli kaksi osapuolta, yksi ja kaksi, henkilö A ja B, Matti ja Maija. Heillä tarkoituksena on tehdä uskottava sopimus. Ei pelkästään sopimus, vaan uskottava niin, että kaikki ymmärtää, että mistä oikeasti on kysymys. Ja he pystyvät katsomaan sen, että okei, he pystyvät luottamaan näihin osapuoliin ja siihen välittäjän, kuka sen sopimuksen välittää. Ja ilman sitä kolmatta osapuolta, se on periaatteessa älysopimusten idea. Ainakin näin olen itse sen ymmärtänyt. Katsotaan vähän sitten tässä, että olisiko tämmöinen sitten mahdollista. Eli ekana käydään lyhyesti läpi tuota historiaa ja tätä hetkeä sitten itse sopimusta. Että mistä on kyse, kun puhutaan sopimuksesta ihan kansankielellä. Sitten vähän sitä älysopimusta. Siihen ei mennä niin kovin tarkasti, koska sitä on käsitelty tässä ja tavallaan sitä käsitellään pikkuhiljaa tämän päivän aikana koko aikana. Sitten keskitytään tuohon lainsäätämiseen ja mitä se on nyt ja mitä se on sitten tulevaisuudessa. Okei, miksi tämä aihe nykyhetkellä, tällä hetkellä, ihan tässä kun miettii näitä sopimustilanteita, niin mitä ne sopimustilanteet oikeasti on, mitä me tehdään. Jos mennään ihan älysopimuksiin, ja se voi olla aika kauaskantoista, mutta kun mietitään ihan näitä käytännön tilanteita, esimerkiksi avioliitto, minkälainen sopimus siinä avioliitossa sitten tehdään, kun mietitään sitä oikeasti, että miten se sopimus, neuvotteluprosessi, keskustelu etenee siinä, kun me tehdään avioliitosta sopimus. Katsotaanko me jotain track recordia aikaisempaa, että miten se on, tämä toinen henkilö on toiminut, vai luotetaanko me sen sanaan, että kun se sanoo meille tämän asian Ruotsin laivalla 3:00, niin me pystytään luottamaan siihen. Siitähän tässä on käytännön tilanteessa kysymys. Me tehdään tällaisia sopimuksia, ihmissuhteita, yrityssuhteita, ne on ihan samanlaisia ihmissuhteita, meidän pitää pystyä luottamaan siihen toiseen osapuoleen. Ja sitten kun miettii esimerkiksi joku sähkösopimus, hyvin yksinkertainen, kaikilla meillä todennäköisesti on sähköt, mutta sitten se, että onko se yksinkertainen se sähkösopimus, annan esimerkin. Eli jos me ostetaan vaikka jostain
yhtiöltä me saadaan sähkötarjous, siellä on sähkövälittäjä. Sähkövälittäjä välittää sen sopimuksen toimittajalle. No, kenen kanssa meillä on sopimus? Näistä on ihan ajankohtaista, ihan niin kuin tämän päivästä. Sopimus riittää jatkuvasti, varsinkin yritysten välillä, että kenen kanssa tehtiin sopimus. Eli sen välittäjän kanssa yrittäjä ajattelee, että hän tekee, haluaa nyt sähköt yritykseen, ja katsotaan sitten, että he katsovat, että sen välittäjän kanssa on syntynyt sopimus. No, välittäjä taas voi myydä sen eteenpäin sen sopimuksen sille toimittajalle. Ja sitten kun käydään kyselemään, että miten tämä sähkösopimus, kenen kanssa tässä on nyt sopimus, niin soitetaan tälle välittäjälle, ja se henkilö, kenen kanssa on tehty sopimus, se ei ole enää firman palveluksessa. Eikä se toimitusjohtajakaan firman palveluksessa. Ei ole mitään papereita enää siitä jäljellä, joten onko se nykyaikainen tapa tehdä sopimuksia. Ja sitten se toimittajan kanssa, jos mietitään, toimittaja sanoo, että nämä sopimukset on olemassa, mutta ei ole asiakirjaa, erityisesti on erilaista sähköpostiviestintää ja sellaista, mutta ei selkeää merkintää siitä, että onko syntynyt sopimus. On kauhean hankalaa nykypäivänä, ja just sen takia puhunkin tästä asiasta. Nämä on yksinkertaisia tilanteita, ja nämä yksinkertaiset tilanteet pitää saada toimimaan, ja siihen nämä älysopimukset voi olla vaihtoehto. No, minkä takia me tehdään yleensä sopimuksia? Tietysti sen takia, että jos joku kadulta tulee joku ihan tuntematon tyyppi meille ehdottamaan jotakin, niin sanotaanko me kyllä, tai tuntematon numero, me vastataan siihen, haluatko tämmöisen, me sanotaan, että kyllä. No ei, se ei välttämättä lähde ihan niin yksinkertaisesti liikkeelle, vaan me halutaan luotettavan osapuolen kanssa tehdä sopimuksia, että se on helppoa, ymmärrettävää, yksinkertaista. Ja tätä helppoutta pitää totta kai korostaa, koska varsinkin kun puhutaan älysopimuksista, älyrahasta, älylaitteista, ihan mistä tahansa, niin se pitää olla yksinkertaista. Jos meillä menee monta kuukautta, me ymmärretään, että mistä on kyse, niin totta kai se riskit nousee joka kerta. No sitten, jos me ei pystytä luottamaan tähän toiseen osapuoleen, me ei tunneta sitä, me ei tiedetä sitä mitään, se on ihan uusi, tai meitä ei välttämättä kiinnosta. Silloin me tarvitaan se kolmas osapuoli, joka kertoo meille, että okei, he on järjestänyt tämän kaiken valmiiksi meille. Ja siihen on jo huomattavasti helpompi sellaisen keissiin lähteä mukaan. Koska me tiedetään, että okei, se on miettinyt todennäköisesti kaiken. Silloin tarjotaan meille vakiosopimusehtoja ja tällaisia. Mutta aina pitää muistaa se, että kolmannella osapuolella on oma intressi. Oma intressi tässä mukana ja turvallisuuskysymykset ja ennen kaikkea se regulaatio. Koska jos se kolmas osapuoli, jossa on esimerkiksi joku yritys, niin siitä tulee regulaatiotoimet ja vaikuttaa siihen yrittäjän toimintaan sillä tavalla, että sen pitää muuttaa sitä konseptia. Mites sitten? Mites se meidän sopimukselle sitten käy? No nehän muuttuu tietenkin. Eli yksipuolisesti voidaan muuttaa niitä sopimuksia. Se on tietysti aika mielenkiintoista sitten, jos on tehnyt vaikka elämän suurimman taloudellisen päätöksen, mikä on yleensä se asuntolaina. Mutta sitten jos pankista meillekin tuleekin soittaa, että okei, me yksipuolisesti muutettiin näitä sopimusehtoja, että nämä lainaehdot kovenee. Se vaikuttaa jokaisen meidän elämään aika isolla tavalla. Eli yksipuolisesti nykyisin pystytään aika paljon sopimaan näitä meille tärkeitä isoja sopimuksia. No sitten vielä tuo keskustelu ja neuvottelu. Suomalainen kulttuuri rakastaa keskustelua ja neuvottelua. Vai ei rakastaa? Kun miten moni täällä ajattelee, että suomalaiset tykkää keskustella? Käsi ylös. Yksi käsi nousi ylös. Joo, kaksi. Eli tätä on saatava ehdottomasti paremmaksi. Ei, meillä on saatava se kulttuuri ensin keskustelevammaksi, koska silloin kun me keskustellaan, silloin meillä on mahdollisuutta neuvotella. Jos nämä kaksi asiaa ei ole kunnossa, sopimuksia ei synny ja sitä luottamusta ei synny. Sitähän me halutaan näissä sopimuksissa. Okei, älysopimuksia on käsitelty tässä tämän päivän aikana jo aika paljon ja käsitellään varmaan lisää. Käydään läpi muutama sellainen kohta vielä näistä. Eli Nick Szabo puhui tuossa 90-luvulla, että
pystyy kaksi osapuolta tekemään sopimuksia ilman sitä kolmatta osapuolta. Sitten esimerkiksi Nikola Amanen on maininnut tästä, että se on automaattisesti kirjoittava muuttumaton sanakirja. Eli me pystytään luottamaan siihen, että se sopimus ei muutu. Yksipuolisesti joku ei pysty muuttamaan sitä ehtoa, vaan me pystytään luottamaan siihen. Asuntolaina, minkä me hankitaan, se tulee säilymään se sopimus suunnilleen samanlaisena sen muutama kymmentä vuotta. Eli meidän pitää ajatella perspektiivinä kymmenissä vuosissa näitä meidän isoja sopimuksia. Ja sitten Mikko Alasaarella muun muassa todennut tästä, että puhutaan ohjelmista. Ei niinkään sopimuksista, vaan ohjelmista. Eli se välittäjä homma, se tekninen homma, mikä hoitaa meille sen sopimuksen, millä me saadaan sitä esimerkiksi, mitä me sitten ollaankin hankkimassa. Eli siellä koneet, tekoälyt ja ihmiset, niiden välillä syntyy näitä ohjelmia ja ne sitten tallentuu jonnekin. Niin kuin tuossa aikaisemmin kerroin esimerkki, että sopimus, joka ei tallennu minnekään, tai saattaa tallentua jonnekin, tai saattaa tulla yritysjärjestely, ja sen jälkeen ollaankin ongelmissa. Missä se sopimus on? Kuka se omistaa? Kun ne tallentuu sinne lohkoketjuihin, niin sen jälkeen on huomattavasti helpompi tilanne, että okei, me tiedetään aina, että missä ne sopimukset sijaitsevat. Olisiko tämä sitten ratkaisu nimenomaan meille suomalaisille? Koska niin kuin tuossa aikaisemmin katsottiin, niin keskustelu ei välttämättä ole sitä suomalaisten kulttuuria. Että me ei välttämättä tarvitse käydä sitä small talk-kulttuuria opettelemaan ihan tuosta vaan. Jos me yleensä hoidetaan asia esimerkiksi muilla sähköisillä välineillä. Suomalaiset tykkää sähköistä välineitä. Käytetään sitä hyväksi. Ja nimenomaan me pystyttäisiin tekemään näitä sopimuksia nopeasti. Toisten suomalaisten välillä ja muiden välillä. Tämä on suomalainen tapa. Ja suomalaiset, kun tykkää teknologiasta, niin tehdään kerralla hyvä sellainen teknologinen ratkaisu, mikä kestää sitä aikaa. Kun me tehdään tärkeitä päätöksiä, tai asuntolainan päätöksiä, niin tosiaan se vuosikymmeniksi eteenpäin meidän pitää miettiä näitä. Ja yritys, kun tekee päätöksen, niin jos se ottaa ison projektin alleen ja sitä pitää lainottaa, niin kyllä siinä puhutaan yrityksen koko eliniän ja jopa seuraavan yritysjärjestelyiden jälkeen keskeisestä ajasta, joten isoista asioista on kysymys. Ja me voidaan tosiaan katsoa sitä lohkoketjusta, että mitä se sopimus sisältää, mistä siinä oli oikein kysymys. Se ei muutu koko ajan. Ja tässä tietysti tulee sitten se regulaatio mukaan, että meidän pitää huomioida myös se regulaatio. Ja siitä hyvä pointti muistaa, että jos me esimerkiksi lainsäädäntöä, regulaatiota mietitään, jos me sidotaan sitä älysopimusta niihin oikeusperiaatteisiin, eli siihen sisältöön, mikä ei muutu. Oikeusperiaatteet ei muutu välttämättä satojenkaan vuosien aikana, mutta ihan tämä nykyinen kirjoitettu laki, se pystyy muuttumaan. Se pystyy muuttumaan vuosittain. Jos me otetaan oikeusperiaatteet, semmoisia hyviä juttuja, esimerkiksi, että ei saa vahingoittaa toista, tai jos me vahingoitetaan toista, niin siitä koituu joku seuraus. Nämä on niitä oikeusperiaatteita. Me tehdään joku kanssa sopimus, niin se pidetään. Eli pacta sunt servanda, tämä on perus näitä käsitteitä. Tällaisiin periaatteisiin, kun me sidotaan tätä sopimuksia, niin silloin ne kestää aikaa. Okei, mikä sitten oikeustila on tällä hetkellä? Puhuinkin noista oikeusperiaatteista, nimenomaan sopimisen suhteen. Siellä on esimerkiksi hyvin paljon lainsäädäntöä, siellä on kauppalaki ja kauppakaarta, sitten siellä on osamaksuihin liittyviä lakeja, sitten siellä on oikeustoimilakia, mutta sopimusoikeuden puolella tärkeintä on aina se oikeuskäytäntö. Eli miten moni sitten oikeasti kuitenkin katsoo sitä oikeuskäytäntöä, eli käy läpi korkeimman oikeuden tapauksia, erilaisia mietintöjä ja lausuntoja, mitä siellä oli tähän lakiin liittyen, tai sitten hallituksen esityksiä. Ei välttämättä kovinkaan moni. Ja ihan siitä syystä, koska tämä pitää olla käytännöllistä, tämä pitää olla sellaista, mikä koskettaa meitä joka päivä. Ja kukaan niitä oikeasti noudattaa näitä sopimusoikeuden periaatteita nykyään. Me yleensä luotetaan siihen, että se vastapuoli kertoo meille, ja siitä päästäänkin tähän, että tämä lainsäädäntö. Kun meillä sopimuspuolella, sopimusoikeuksien puolella, on nimenomaan se sopimusvapaus tärkeää.
Eli me pystytään vapaasti tekemään näitä sopimuksia lähtökohtaisesti. Ja sitten nämä vakioehtosopimukset on kuitenkin meille ehkä sellaisia tutumpia siinä mielessä, että siinä on ilmoitettu meille valmiista, mistä me oikein sovitaan. Mutta meillä on oikeasti se vapaus. Me voitaisiin neuvotella kaikki sopimukset uusiksi periaatteessa, näiden oikeusperiaatteiden mukaan. No, mutta meillä on kuitenkin sellainen enemmän tottelukulttuuri. Just nämä vakioehtosopimukset, että esimerkiksi Euroopan unioni hyvä esimerkki. Euroopan unionihan on perustettu sitä varten, että sitä voi kaikki hyödyntää mahdollisimman paljon. No, Suomessa se on ymmärretty sillä tavalla, että Euroopan unionista, kun tulee joku uusi lainsäädäntö, että sitä pitää noudattaa. Tässä on ristiriita. Me ajatellaan vähän toisella tavalla kuin Euroopan unionissa. Ja se johtuu meidän kulttuurista. Mutta sitten vielä sellainen asia, että mietitään sitä lainsäädäntöprosessia. Millä tavalla laki säädetään, niin missä vaiheessa asiantuntijoita kysytään, että mikä olisi hyvä tapa edetä tässä lainsäädämisessä. Se on yleensä aika myöhään. Eli lainsäätämisprosessissa siellä on lähetekeskustelu, valiokuntakeskustelu, sen jälkeen kaksivaiheinen prosessi, milloin päätetään siitä, että tuleeko laki voimaan vai ei. Tässä toisessa vaiheessa, kun päätetään tästä lain voimaantulossa, siinä vaiheessa kysytään asiantuntijoita. Mutta jos tiedätte sitä lainsäädäntöprosessia sen verran, niin voin sanoa, että siinä vaiheessa ei voida tehdä enää muutoksia siihen lakiin. Eli asiantuntijoita kysytään siinä vaiheessa, kun kaikki on jo valmis. Siinä olisi muutoksen varaa. Eli lainsäädännön kohde on yleensä yleisönä, että meidät pyydetään yleisöksi tarkkailemaan sitä, että miten se meidän lainsäädäntöprosessi etenee. Ja tässä on semmoinen tärkeä vaihe, kun miettii, että millä tavalla me saadaan nuoret mukaan ja yleensä ihmiset mukaan siihen lainsäädäntöprosessiin. Jos on meitä koskettava aihe, vaikka älyraha, niin me ollaan siinä prosessissa mukana. Meidän pitää olla mukana siinä alusta lähtien. Jos me ei ole alusta lähtien mukana, niin meidät vaan pyydetään vaan tavallaan kumileima esimerkiksi siinä viime vaiheessa, niin se ei ole välttämättä kovinkaan hyvä senkään kannalta, koska me ei olla sitten oltu mukana alusta lähtien. Kun ollaan mukana alusta lähtien, niin se antaa meille sellaisen kuvan, että okei, tämä laki on meidän. Me ollaan tämä luotu, vaikka meidän rooli olisi hyvin pieni. Sellaisia käytännön asioita. Okei, meidän pitää siis palauttaa tämä luottamus eri osapuolten välillä. Ja yhteisö, kun on mukana, ei pelkästään lainsäätämisessä, vaan nyt puhutaan näistä älylainsäädännöistä. Tämä on ihan, niin kuin tuossa aikaisemmat puhujat mainitsikin, että nyt tämä on ihan oma prosessi, ihan oma systeemi, joka on muodostumassa. Luodaan tänne yhteisö, joka on mukana siinä alusta lähtien siinä prosessissa loppuun saakka. Sillä tavalla me saadaan tästä hyvä. Tämä on pieni maa tämä Suomi, meidän pitää ottaa kaikki huomioon, se on ihan faktaa. No sitten nämä julkiset lohkoketjut on tosi tärkeitä yleensä aina ottaa huomioon, että nimenomaan me pystyttäisiin varmistamaan se, että ne ei tosiaan muutu. Tässä hieman toistan tätä samaa asiaa, mutta tämä on aika tärkeä asia. Jos sopimus muuttuu kesken sopimuskauden muutaman 10 vuoden ajan kuluessa 10 kertaa, niin mikä on lopputulos? Kuka tietää? Jos on hyvä peikkaamaan, niin sitten tietysti sehän on ihanne tilanne spekuloijalle. Mutta okei, sitten on tämä riitatilanteet. Kun näitä riitatilanteita varmasti tulee, nehän kuuluu sopimus oikeuteen aika luontaisesti, niin esitän tässä nyt sellaisen väitteen, että ne voidaan hoitaa ilman lakimiehen, ilman tuomioistuimia. Tietysti missä vaiheessa, se on toinen kysymys. Tietysti tässä on kuitenkin sellainen paikka, missä esimerkiksi tuomioistuimet pystyy olemaan mukana tässä prosessissa. Lakimiehet pystyy olemaan mukana, ei vastaan, vaan lakimiehethan yleensä ja tuomioistuimet, ne on vähän konservatiivista porukkaa. Kun heille esittää riittävästi konkretiaa ja sillä tavalla, että pystyy osallistamaan, että millä tavalla he on tässä mukana, mikä hyötyy tästä heille on, he varmaan lähtee mukaan. Koska tuomioistuimet on ihan täynnä nyt pullollaan kaiken maailman keissejä. Siellä kun käy seuraamassa niitä keissejä, niin monesti miettii, että onko niissä mitään järkeä, että ne voisi hoitaa ihan
älykkäämminkin. Okei, katsotaan sitä sähkösopimusta sitten. Jos me tehtäisiin esimerkiksi yhteisön, mikä alusta lähti ollut mukana siinä, esimerkiksi sähköyhtiöt, sähkön toimittajat ja asiakkaat siinä mukana. Yhdessä katsotaan sopimuspohja valmiiksi, lohkoketjuun, testataan sitä riittävästi, että se toimii. Ja sitten tämä käytännössä manuaalisen sopimuksen hoitaisi sitten tämä lohkoketju. Eli ei se myynti, monesti kun me jutellaan myynnin kanssa, myyntihenkilö vaihtuu, sitten me soitetaan sinne, me soitetaan asiakaspalveluun. Ja sen jälkeen se sanoo, että okei, hän ei pysty tekemään muutoksia, sä soitat johdolle, ei saa kiinni. Tähän nimenomaan nämä älysopimukset voisivat olla hyvä ratkaisu. Ja tosiaan nämä riitatilanteet pystyttäisiin hoitamaan esimerkiksi siinä yhteisön sisällä, kuormittamatta tätä yhteiskunnan tuomioistuinlaitosta. Säästetään. No mites avioliiton kohdalla? Jos vaikka suku kootaan yhteen ja kaikki tuttavat ja kaverit ja sitten hyväksytään yhteinen sopimuspohja, valmiiksi lohkoketju, mites tällainen, miltä kuulostaa? Niin. Tämä on tarkoitettu hieman tämmöiseksi kevennykseksi, mutta miettii nimenomaan, että niitä mahdollisuuksia on myös tuohon avioliiton puolella. Se on tietysti se yksityisyys siinä, että ihan kaikkialle älysopimuksia ei välttämättä kannata laittaa kuitenkaan. Jos miettisi, että siellä julkinen lohkoketju hoitaisi se sopimuksen ja tavallaan häät voisi unohtaa, että se olisi jo valmiita ja kaikki sellaiset järjestelmät, että se ei ihan sovellu kaikkeen kuitenkaan. No, riitatilanteiden osalta sitten nämä menee sitten edelleen vieläkin mutkikkaimmiksi, koska on kyse ihmisistä. Eli älysopimuksia voi miettiä totta kai sellaisen enemmän teknisiin ratkaisuihin, mutta sitten kun puhutaan ihmisistä, siinä vaaditaan sitä psykologista osaamista myös. Okei, eli meidän pitää saada luottamusta. Eli meidän pitää pystyä luottamaan siihen tarjoajaan, siihen toiseen osapuoleen ja loppujen lopuksi voi olla sellainen tilanne, että meidän ei tarvitse luottaa siihen vastapuoleenkaan. Eli me voidaan luottaa siihen järjestelmään, siihen systeemiin, mikä hoitaa sen homman meidän puolesta. Kuulostaisi aika hyvältä. Ja tämä julkinen lohkoketju, Bitcoin on siitä hyvä esimerkki. Mitä tarkoittaa Taproot, Atomic Swap ja Lightning Network? Ne on itselläkin tutkinnan alla seurannassa vielä. Tuosta Taprootista, jos joku haluaa selvittää, että millä tavalla se muuttaisi älysopimuksia, niin Jimmy Song on aika hyvä nimi siinä. Kokonat Lightning Networkia tuossa tuli jo käsiteltyä, ja sitten noita Atomic Swapeista, niitä kannattaa tosiaan seurata. En ole mikään tekniikan asiantuntija, mutta jos sellainen asia, mihin kannattaa kiinnittää huomiota, niin se turvallisuus. Miten se projektin turvallisuus on säilynyt vuosien aikana? Onko pystytty turvallisesti varmistamaan esimerkiksi asiakkaan varallisuus ja sopimuksen säilyvyys? Siihen kannattaa yleensä laittaa sitten painoarvoa. No, en ole kuitenkaan ihan kolmatta tästä sopimuksen teosta siirtämässä kokonaan pois, vaan nimenomaan neuvontaa. Sellainen asia, kuka asiantuntija neuvosi, että minkälainen sopimus kannattaisi valita, kun siellä on todennäköisesti valikoimaa nytkin jo aika paljon. Joten tämä asiantuntija olisi siinä apuna, että onko tämä sopimus järkevä, kannattaisiko tämmöinen valita vai joku toinen. Niin siinä se kolmas on edelleen ihan hyvä lähde. No, lainsäätäjän rooli. Lainsäätäjä on siis tuolla ylempänä, se voi olla myös alempana tuossa kuvassa. Eli lainsäätäjän pitäisi auttaa. Auttaa nimenomaan eduskunta. Hehän on kansanedustajia, he edustaa kansaa, ei omaa puoluettaan. Pitää aina muistuttaa kansanedustajia siitä asiasta, että he on tosiaan meidän asialla siellä. Ja tosiaan lainsäätäjänä voi olla nämä yhteisöt yhdessä eduskunnan kanssa. Ja tässä puhutaan sitä tapaoikeudesta. Eli me ollaan yhteisönä mukana alusta lähtien siinä prosessissa ja loppuun saakka. Ja me saadaan niitä paljon parempia lakeja. Hyviä käytäntöjä, niitä on helppo laittaa sitten laiksi. Ja viranomaisen rooli. Viranomainen voi, monet meistä voi ajatella, että viranomaisella on nykyisin ylikorostunut rooli, mutta kun he on sitten täytäntöön panemassa näitä, nimenomaan niitä meidän yhdessä eduskunnan kanssa luomia sopimuksia, niin silloin hyvä tulee. Mutta yhteisö tosiaan,
Sitähän tässä tarvitaan. Eli yhteisön asiantuntemus ratkaisee tässä asiassa, totta kai. Jos yhteisö ei halua olla mukana, ei ymmärrä tai ei katso tarpeelliseksi, niin silloin se tarkoittaa sitä, että me jatketaan sillä vanhalla. Eli yhteisö on tosiaan oltava mukana tässä hyvin aktiivisesti. Ja puhutaan sitä koodista, että millä tavalla koodista tulee lakia. Eli älysopimuksesta voisi tulla lakia. Niin käytäntö, kun asia tehdään hyvällä tavalla, toimivalla tavalla, riittävän pitkä aika, niin sitten tulee käytäntöä ja sitä on helppo sitten kirjoittaa laiksi. Totta kai yhteisöltä vaaditaan hyvin paljon talousosaamista, lakiosaamista, poliittista osaamista, kaikkea mahdollista. Eli yhteisö loisi sitten lain ja sitä kautta syntyisi oikeuskäytäntö, alan standardeja, sellaisia hyviä käytäntöjä, mitä pystyy sitten skaalaamaan esimerkiksi laiksi. Ja viranomainen valvoo sitten, että tätä lakia ei rikota. He ei välttämättä laadi niitä raameja, että missä mennään, vaan he katsoo vaan siinä vaiheessa puuttuu, kun joku menee pieleen. Se säästää viranomaista resursseja tosi paljon. Ja viranomainen luo ne olosuhteet, ei rajoita niitä, määritä niitä, vaan luo, että on sitä positiivista, on kasvun mahdollisuus. Ja sitähän se yrityselämä esimerkiksi tarvitsee, että on mahdollisuuksia kasvua. Ei se tarvitse välttämättä hirveästi sitä valtion rahaa siihen taakse, mutta kun on mahdollisuus, on nimenomaan se portti auki ja tunnelin päässä näkyy valoa. Sen jälkeen se alkaa kiinnostamaan. No, lainsäätäjä, yhteisöt luo tosiaan eduskunnan kanssa lain alusta pitäen. Ja se on enemmän kuin sitä osapuolten kuulemista. Enemmän kuin sitä, että asiantuntijat vaikka pyydetään jossain vaiheessa paikalle silloin, kun kaikki on jo valmista. Sehän vähän niin kuin miettii, että onko se järkevää. No, tähän tarvitaan siis muutos. Eli julkisia lohkoketjuja ja kaikki yrittäjät, koodarit, valtio, virkakoneista, pankit, lakimiehet, sijoittajat, käyttäjät, yhteisö, ihan kaikki täällä olevat yhteen ja vetämään näitä prosesseja eteenpäin. Ja ihan hyvä esimerkki tuosta on tuo Bitcoin, miten se toteuttaa. Se on aika mielenkiintoinen projekti kokonaisuudessaan. Okei, sellaista asiaa minulla tässä nyt oli. Kiitoksia. Ja jos jotain kysyttävää tulee, niin nyt voi kysyä. Jes. Moi. Pahoittelut, jos mun tuleva kysymys on vähän epätarkka. Paljon uutta on oppinut tänään. Mutta mä mietin, että mä oon ymmärtänyt siis, että älysopimus, niin kun se koodataan ja kun se toimeenpanee itse itsensä, niin sit siinä ei voi enää hirveästi tehdä muutoksia jälkikäteen. Niin miten sä näet sitten tämän oikeustoimilain, esimerkiksi 36 pykälän, joka käsittelee niin kohtuuttomia ehtoja, että jos sopimuksessa on kohtuuton ehto, niin sitä voidaan muuttaa tai jättää huomioon ottamatta kokonaan, jolloin tämä olisi tämmöinen jälkikäteinen keino. Joo, tosi hyvä kysymys. Se oikeustoimilaki, nimenomaan tuo 36 pykälä on semmoinen tärkeä, että koska siinä mennään sitten näihin määrittelyihin, että mitä tarkoitetaan kohtuuttomuudella. Ja oma näkemys on siinä, että se kuka asiantuntijana katsoo sitä sopimusta. Esimerkiksi jos vaikka jossain sähkösopimuksessa, niin sähköalan asiantuntija pystyy, useampi asiantuntija pystyy katsomaan sitä sopimusta läpi ja sillä tavalla pystytään varmistamaan, että saadaan sitten sellainen kohtuullinen sopimus. Tässä oli osa kysymyksiä myös se, että miten sitten, kun se on jo tehty se sopimus, mitä se muuttaa, jos tarvitsee. Joo. Tuohon en ihan tarkkaan pysty vastaamaan, pitäisi tuntea sitä teknologiaa enemmän, mutta nimenomaan siinä, että jonkinnäköistä vaihtelua niissä muuttumattomuudessa tietysti pitäisi olla, mutta se onkin mielenkiintoinen kysymys, että miten. Tähän en ihan pysty suoraan vastaamaan. Olen kyllä koittanut etsiä ratkaisuja näihin, että mikä se sitten on, että onko siellä joku tavallaan niin kuin entisaikana oli tällainen esimerkiksi yhteisö, joka oli sitten ratkaisemassa näitä asioita, tavallaan asiantuntijaneuvosto, joka kokoontuu päättämään jostain, tai onko se sitten minerit päättää siitä, että siihen tosiaan liittyy vielä paljon,
paljon. Ihan hyvä, kun kuitenkin on niitä. Kaikki ei ole vielä valmista. Kiitoksia, Henri. Ja ilman muuta ehdottomasti lähestykää häntä, niin kuin totta kai kaikkia muitakin puhujia tuossa viimeistään sitten lounastauon aikana.